No niin, nyt on 2.9.2025. Käydään läpi Huhdasjärven yhdyskuntia. Eli jos sulla on 2 laatikkoa, sitä ylintä laatikkoa, niin kuin 2 ylintä laatikkoa ei saa ottaa veke. Sen takia me pidetään paikallaan ja viedään suoraan tonne autoon ne kennut. Kato, kun sä otat tän veke, niin se kuningatar voi hävitä ja kuolla. Se voi olla niinku... Tää oli sulkurisesti tuolla. Okei, no silloin se tuolla on kuningatar silloin. Joo, nyt me voitaisiin laittaa tuohon kyllä ehkä 1 lisäosasto. Täällähän on paljon, kato, tällaisia, mitä ei kande ottaa mukaan. Mä menen tuohon tekemään tuota viereistä. Jahas, sitten katsotaan tänne. Hiljainen lento. Ihan kuin täällä ei olisi ketään. Näyttää niin hiljaiselta. Ruokalevy on kitattu hyvin kiinni. Tää on ihan täynnä mehiläistä. Ihan täynnä mehiläistä ja otetaan tosta eka ylös. No se on aika hyvä. Aika hyvä. Nyt tuo savu tulee tosta silmille. Tääkin on ihan aika hyvä. Tai niin hyvä, että lähtee mukaan. Tännehän jätetään vaikka kevyimmät. Kaikki on vähän samankaltaisia. Toi on todella hyvä. Niitä ei ennen tiedä ennen kuin ne kaikki käy läpi. Kaikki käy läpi yksitellen. No toi on hyvä. Toi on hyvä. Tossa on jäänyt vähän vajaaksi. Niin on jäänyt tossa seuraavassa. Katsotaan täältä vaan nämä parhaat veke. Tää saa jäädä tänne. Tääkin on kyllä aika täys. Koska tää oli joku, joka ei olisi näin täys. Ehkä toi. Ehkä tää. Noin. Muutahan tää on. Eli se oli siinä. Sen pituinen se. Olipa kerran elämä. Noin. Noin. Ja yksi sellainen tärkeä juttu, mikä mä oon tässä huomannut. Niin talvisyöttö. Meillä on useampi pesä, me joudutaan aloittaa normaalisti aikaisin, että me kerätään nämä käymään hyvissä ajoin läpi, mutta mä oon huomannut, että jos hyvän kanervan kukinnan aikaa on joutunut heittämään nämä kesken kukinnan, niin täällä on niin kuin tätä vähemmän hunajaa kuin talviruokaa joutuu laittaa. Koska mehiläiset priorisoi aina sen parhaimman satolähteen mukaan. Eka ne katsoo, että kuinka pitkällä se on ja mikä on fruktoosi-glukoosipitoisuus. Ja sitten jos se on mennyt antaa talvisyötön liian aikaisin, niin ei kerää yhtään mitään enää luonnosta. Nyt mä oon huomannut niin kuin näitten kanssa Huhdasjärven pesillä, että tänne kun laittaa liian aikaisin talvisyötön, niin täältä jää osasato saamatta. No tietenkin se on ihan luonnollista, mutta siis että ne vaikuttaa nettosatoon merkittävästi. Merkittävästi, joo. Sä oot saanut ihan helvetisti hunajaa tänne. Aika hyvin. Sitten muurahaishappoja voi laittaa kaikkiin pesiin. Ja se laitetaan aina ylämään puolelle se. Ja liina 3 senttiä. Eka leikkaat saksilla ja sitten liina 3 senttiä. Siellä on leikkausohjeet ja ohjeet siinä paketissa. Laitetaan tähän tällainen tikkasuoja. Tuossa täällä on tällainen reikä, mistä mehiläiset pääsee pommittamaan tikkaa silmille, kun se koittaa porata tänne sisälle pesään joskus talvella. Noin. Laitetaan näitä kohjuksia. Tänne jää merkittävä määrä hunajaa tänne yhdyskuntaan. Ja sitten vaan seuraavaksi muurahaishappo ja talvisyötä. Se on valmis. Siihen voi laittaa talvisyötä. Ei kun muurahaishapon ja kandee ne liinat leikkaa eka kaikki yhdessä paikkaa ja sitten vaan viiä tietyssä asennossa ja jakaa ne. Eli tämmönen täältä. Täällä jatketaan nyt sitten seuraavaksi muurahaishappoliinat ja sitten talvisyöttö. Niin se on siinä. No niin, nyt ollaan taas mehiläisen hoidossa. Ollaan Huhdasjärvellä, Karhuniemellä, tällaisen mäen päällä ja tarkoitus olisi käydä läpi. Ja tänään on 3.9. Täytyy vielä tarkistaa. Joo, 3.9. keskiviikko. Kolistan ne mehiläiset, jotka on siinä noin eka. Noin mehiläiset tuolta tonne. Joo, mä oon laittamassa. Mä otan tosta ton savu. Mä mietin, mitä me tälle pääsis ja tuolta lähti kaikki muut paitsi yksinä. Onko se kuin rakennettu? Näytäs siltä toiset, se on tyhjä vielä. Toikin on rakennettu. Toi pitäisi mennä syvemmälle. Täällä on jotain välissä. Noin.
mun mielestä voit laittaa kasaan, mutta ehkä tää on alempana. Mä käännetän. Ja sitten ruokinta-automaatti vaan päälle. Kato eka, että siinä ei ole reikiä ja putsaa se molemmin puoli. Joo, eli otetaan tästä. Täällä on vähän sellainen, että sade voisi alkaa kohta. Sellainen ilma. Kasaillaan tää ruokinta-automaatti tässä valmiiksi. Ja aletaan katsoa, että tuliko täältä mitä? Tuliko vaiko eikä? Siihen näyttää ensisilmäykseltä aika hyvältä. Mutta ensisilmäys on ensisilmäys. Liian kevyt. Ei jatkoon. Todella hyvä. Jatkoon. Siellä onkin näköjään kuningatar muninut noita. Taas toi ei ole hyvä. Tässä nää laidat pois, että ne pääsee vähän paremmin liikkumaan. No, katellaan nää läpi kanssa. Noin. Siinä on talvimehiläisiä ja hyvä tuuri kuningatar voisi olla tässä. Tässä on aika pienen näköistä mehiläistä. On kyllä munia tullut hyvin. Ehkä nämä karhuniemeläiset on pienempiä otuksia. Joo, ei oteta tällaista kevyttä täältä. Tää me otetaan, tää on niin painava. Tää on niin painava, että jatkoon. Tääkin. Mä muistan, tää tarha oli sellainen, mistä mun loppu kehät kesken, kun mä uudistin kehiä. Niin sen huomaa hyvin, että osa näistä kehistä olisi voinut mennä jo vaihtoonkin. Eli 3 kappaletta otetaan siitä. Tää on taas yksi sellainen tarha, missä jouduttiin tekemään tai jakamaan pesät teemaksi. Normitilanteesta olisi ollut ihan täynnä hunajaa, mutta ei tällainen jaoke tuota. Tää nyt oli vahva jaoke. Vahva jaoke omalla parvikuningattarella. Kaikkien ohjesääntöjen vastaisesti. Ja sitten vielä dynamiikan tasaus sille vanhalle pesälle, joka on tossa. Niin siinähän kävi sellainen homma, että siitä tuli niinku laatikkokaupalla. Kaikki oli ihan täynnä hunajaa. Mutta sitten tästä niiden parvijaokkeestakin tuli ihan hyvin. Mä käyn hakemaan täältä vähän. Vois mä ottaa näitä? Eli tossa on toi emopesä, missä mä kävin vähän naputtelemassa. Eli tässä on niinku vanhaa kantaa. Vanha liitto tuli tähän. Sitten otetaan tosta. Kumpahan suuntaan tää on kallellaan taas. Tosi vaikea sanoa. Laittaa vaikka noin. Tää on ruokinta-automaatti tosta. Katsotaan, ettei ole mitään isompia reikiä, mitä on sit hankala paikata, kun aletaan käyttämään sokereita. Mikä siellä kantaa? Joku kanto vähän pahasti. Nyt ei kanna. En tiedä mikä siinä oli. Ei niinku mitään isompaa näkynyt. Mä vien nää hunajat autoon. Ja tännehän jäi hunajaa tietenkin. Noin. Sitten mennään täällä seuraavaa. Otan tosta ton ja sitten teijät mukaan siitä. Otetaan tosta tollanen. Tää on kans jaokepesä. Näette vähän pienempääkin välillä. Pienempääkin hunajasatoa. Onkohan tää elos ollenkaan? Tää on ainakin kitattu aivan kiinni. Onhan tää elossa joo. Mutta ei ole ääriä myöten täyteen. Tää on yksi niistä. Eli emäpesälle tehtiin dynamiikan tasaus ja sitten otettiin sieltä muutama jaoke. Niin sen takia niin mitkään muut kuin emäpesä, niin ei ole hirveästi tullut hunajaa. Emopesään tuli kyllä. No, aika paljon peittämätöntä. Kyllä me otetaan tää ihan hyvän näköinen. Aikamoinen möykky. Kyllä raskaita kennoja. Aatelkaa jaokkeista. Jaokkeista tulee tällaisia. Tää on ennen kuulumatonta. Toisaalta ennen kuulumatonta, että ollaan vähän reilu 3 viikkoa jäljessä. Tässä on tullut kaikki. Varmaan Kanerva on täällä nyt mukana tavallisesti enemmän. Ei me tätä oteta. Takas vaan. Ja nyt tällä hetkellä niin etenkin se sääntö, että kun ei ole noita rakennettuja, niin me jätetään jopa tällainen tänne. Ei ole muuten rakennettuja tarpeeksi. Jos mä lataan ton ihan täyteen noita pohjuksia, niin menee talviruokaa liikaa tällaisella isolla yhdyskunnalla tohon. Tai ei viiti ottaa minkäännäköistä riskiä, että tollanen kuolisi. Toi on käytännössä
tollasesta hyvästä sukuliiasta niin on jatkettu yhdyskunnat kaikki tolle tarhalle. Eli se ei ole vaan niin kuin mehiläispesä, että se on paljon enemmän. Eli periaatteessa tulee vähän liikaakin nyt näitä pohjukkeita. Tai niin kuin ihan käytännössä. Noin. Laitetaan ruokinta-automaatti siihen päälle. Tätä onkin siis paikattu vähän enemmän ja vähän. Ei tollasta voi tuohon laittaa. Se on käytävä vaihtamassa. Ei sitä ihan paikkaamatta päästy siitäkään. No, siinä on nyt ruokinta-automaatti ja nyt mennään seuraavaan. Käydään viemässä hunajat pois. Jaha, otetaan tosta. Tää oli aivan tikan tuhoama yhdyskunta tässä. Katsotaan miten se on toipunut vai onko toipunut ollenkaan. No niin, nyt on 3.9. ja otetaan täältä Mäntyharjulta, Huhdasjärveltä. Katsotaan, että onko tällainen pikku Jaake tehnyt hunajaa ollenkaan vai laitetaanko talvisyöttö vaan päälle. Eli tämän kyseisen pesän kohtalo oli sellainen, että tän oli tikat reiittänyt aivan seulaksi ja tämän kevätkehitys jäi tosi heikoksi. Ja me nyt koitettiin, toivotaan, että siellä on edes kuningatar sisällä. Mutta nyt mä sen tarkistan, tai nyt tarkistetaan se ja oli siellä, katsotaan nyt miltä se näyttää, että saadaanko me tästä tää elo ensi vuodelle. Tämän kyseisen tarhan pahin vitsaus, tässä on käynyt karhujakin, mutta on myös tikat käynyt. Tää on ihan mielettömän hieno paikka, tällainen helppokulkuiset polut ja tää on just sellainen luonnonhelma, että tarvii hetkeksi sitä vielä. Miten tää on voinut kasvaa näin isoksi? Tää oli niinku aivan kuoleman partaan tää keväällä, mutta nämä oli äkäisiä. Tää oli äkäinen yhdyskunta silloin. Täältäkin olisi hyvä saada vähän jotain pois, mutta otetaan vaan ihan täydet. Tällaiset jätetään. Joku jo ottaisi nämä, mutta me ei ole. Ja tälleen kun on myöhäistä tämän sadonkorjuun kanssa, niin kuin mekin ollaan nyt se 3-4 viikkoa, niin, tai mitä normaalisti, niin tää sulkuristikko ei olisi tarvinnut ollenkaan. Tässäkään ei ole sulkuristikkoa, täältä on syntynyt kaikki talvimehiläiset. Mä luulen, että mä otan nää ihan vaan sen takia, että mä saan 2 pohjuketta, että niillä vähän kuluu toi talviruokaa tuohon pohjukkeen tekoon, ettei me kaikki tonne kennuihin. Ei ole yhtään kuusta tässä. Ei ole yhtään kuusta tässä, että sais kuusen oksaa etsin. Ei kun, joo, otetaan pari sieltä pois. Saadaan sinne talviruokaa, millä ne todennäköisesti pärjäisi vähän paremmin. Tässä voi olla sellainen juttu, että me ollaan jopa annettu liian aikaisen se talviruoka. Et katsotaan nyt mitä tapahtuu ensi keväänä, kuinka terveitä nämä yhdyskunnat on, niin sitten voidaan verrata, että koska tässä on selkeästi tullut kyllä luonnosta hyvin tuotteita vielä, eli hunajaa. Eli tollanen niinku jaakepesäkin, joka tosin kyllä tehtiin aikaisin keväällä, niin näyttää hyvältä aikaan nähden. Niin eihän tässä vähän yllättää. Mutta just tällaisista pienistä niinku omista virheistä oppii tavallaan, että jos tämä todella on näin ja ne on niinku vähintään yhtä vahvoja ensi keväänä, niin sitten korjaustoimenpide siihen on, että myöhästetään sadonkorjuu tältä alueelta. Eli tämä on tällainen positiivinen ongelma. Kumpaahan suuntaan tämä on kallella. Kokeillaan. Siihen tuo Nuuteron keksintö. Tuolla onkin reikiä. Mutta toi toho. Oliko sulla se uretaani jossain? Sitten sä varmaan sait sen niinku about. Onko meillä sit kaikki vai? Kyllä on murkut vähän tehnyt reikiä. No, se on nyt sinne päin. Sitten voisi alkaa lataamaan talviruokaa, mikä laittaa pumpun päälle. Ja niin, mennäänpä tonne pelipaikoille. Tämähän vuotaa. Tämähän vuotaa kuin seula.
Siitä. Otetaan seuraava. Siinä täyttyy. Tulee niin nopeasti täyteen, että hyvät kerkee peräs juoksee. Tomppa, tuu kelaa tuo johto. Tarkistetaan nää vielä, ettei täällä ole reikiä tai isompia vuotoja. Eiköhän se ollut siinä. Mennään seuraavalle tarhalle. Ärsyttäviä nuo pienet heinät. Ne jostain kurottautuu aina tuohon eteen. Nyt olisi enää yksi tarha käymättä tälle päivälle. On. Nyt ollaan Kaalimäen päällä Huhdasjärvellä 9.3. Kattokaa miten hieno muurkkukeko. Ai että mikä taideteos. Vähän hieno. Tällaisia pääsee vaan mehiläisenhoitajat näkemään. On muuten hieno. Siinä on muurahaiset näyttänyt parastaan. En mä tiedä onko tää niitten paras. Mutta tää näyttää tällaiset ihan kuin aivot olisi laitettu tuohon. Mehiläisenhoitaja aivot siinä. Joo, nyt mä joudun ikävä kyllä häiritsee heidän rauhaa tossa. Katsotaanhan mitä tää on syönyt. Valtavasti muurahaisia. Ihmisiä on kun muurahaisia. Ei muurahaiset sen kanssa. Sokerimuurahaiset. Mitä täältä löytyy? Pitikö täältä? Hunajaa. Aivan täysiä kennoja. Aivan loistavaa. Aivan hyvää duunia mehiläiset. Maija Mehiläinen vähän keräämään. Oi, ja sieltä tulee täysiä kennoja. Ei sit oteta kun täydet kennot. Ei sit oteta kuin ihan täydet kennot, kun meillä ei ole tilaa tuolla. Ja me voidaan lataa näihin pesiin nyt niitä eni hyviä. Ei, mitä voidaan lataa? Näihin pesiin, kato kun täältä tulee ihan täysiä tällaisia. Tästä ei tullut niinku mikä ei ollut täysin. Ei edes siinä alakerro. No kato kun tähän voi lataa sitten niitä sulkuristikon päällä olevia. Onko ne erikseen? Otetaan tää niitä. Kato kun... Niitä on 9. No tässä on meillä monta pesää käymättä. Joo. Tänne menee vaikka kuin monta. Ei viiti ihan tyhjentää tätä. Jos käy niin, ettei ne saa talviruokaa talletettua tonne, niin ettei tää tyydy koko yhdyskunta. No aivan täynnä. Aivan täynnä. Juuriks sitä. Tällaista duunia mä haluun nähdä. Tällaisia mä haluun nähdä. Mä oon manifestoinut tämän. Kyllä nyt on ollut tähdet oikeassa asennossa. Kattokaa niin. Ai jumakautoa. Täytyy muistaa, ei saa alkaa kiroilee. Tää on herkkä laji kuitenkin. Tää mehiläisen hoito. Ai. Se on hyvä. Se on hyvä kans. Me saan ne sun 9 jo tähän. Ja mikä mörkö sieltä tulee? Kerta kaikkiaan mikä mörkö täällä on. 6 kiloa vähintään. Vähintään 6 kiloa. Kattokaa. Ittu jaksais pidellä. Anteeksi kirosana. Mut voima sanoo, että ei voi välttyä, tiets, kun on näin hienoa. Hyvää duunia. Oon mä sit niin onnellinen. Maija Mehiläinen. Alaosastakin aivan tää. Niin se mitään ne saa tosta vähän. Tosta vähän ihmetessä vähän. Tää on tälleen vähän kun ollaan myöhässä tää hommakaan. Ei tarvii lähteä ahne. Ei tarvii lähteä ahne. Tähän pitää. Tää on kivaa tää mehiläisen hoito. Eikö se ookin Tomppa? Joo. Se on ihan hiljaa, kun sulla on niin korkea mainosarvo, että päivästä toiseen kun tällaisia näe. Sinne menee, ai että mitä touhu. Ihme touhu. Toi kyllä menee jonnekin tonne autolle. No, tulisiko sieltä lisää vielä? Loppuks sulta noi kehät? Mulle tarviis 2 vielä. Mutta ton on 9. Tässä on ajatellut, että mitähän me tapahtuu jopäin. Mä alan tosta kantamaan tonne autoa. On tää rankkaa hommaa tää mehiläisen hoito kyllä. Täältä näen maasta suoraan teittömien tieden varsilta. Kyllä on hienoa. Aina niin paljon, ettei jaksa kanno. Aha,
Mennään eteenpäin. Siitä se lähtee vaan. Sua uretaani! Jaa, täällä on kitattu ansi kiinni. Onpas täällä äkästä porukkaa. Onkohan täällä kuningatar yläkerrassa, kun tulee tolleen silmille. Katsotaan, onko täällä munia. Ei ole. Ei ole munia, ei pitäskään olla. Tää on sulkuristikon yläpuolista kamaa. Ei oo paljon, ei oo hunajaa tähän jät. Tuollahan mä tarviin tuolla kostasista. Koita samasta. Jos kuningatarta mehiläisiä. Vaikka tonne suuaukkoihin vielä. Mä en oo ehkä laittaa. Siitä putkettelee. No putki siinä jokaisessa. Se leviää joka paikka. Siinä on vähän hunajaa. Siinä on niitä rakennettuja. Ja tänne oikeastaan tarvii. On mikään häävin näkymä. Löydä. Häävin näkymä. Täältä me etsitään sellaisia kennoja, joissa on muna pystyssä. Eli ne on sillä juuri mun pouch. Aloittaa olla vähän liian tahmeet. Soora näyttää hyvältä, nyt ei oo punero. Ei pöllön saavikis. Mä katon nyt vaan, että olisiko täällä kuningattaren oma parapyysi. Ei vitsi. Kannatti katsoa aivan täynnä hunajaa. Onneksi ne oli tän verran tehnyt. Vaikka yhden ees. Harmi kun Juli ei ole näkemässä. Sen kanssa tää duunattiin silloin. Tässäkin olisi muuten aika hiva, mutta mä saadaan katsoa enemmän tilaa tonni. Tähän tuon lait saatu. Mikä se on? Lauko muuta. Sinne vaan vähän napautetaan. Ei tarvii harjaa eikä mitään. Löytyy tästä siereen puusta. Tää on kivaa homma. Tässä sielu lepää ja mieli. Meillä on sellainen positiivinen ongelma. Meidän vähän yli 2 tonnin kantavuuksinen telitraileri tossa, niin takapää nousee sprinteristä ilmaa. Eli meidän pitäisi on niin paljon hunajaa kyydissä, että lähtee takapää keulimaan. Tossa jää tossa tasaisellakin sutimaan, lyömään tyhjää. Täällä on sit pohjukkeita, jos tarvii. Joo, mä tarvii eteenpäin. Oot tehnyt niin puolittain. No, miltä tuntuu olla päivän viimeisellä tarhalla? Meininki hyvä. Joo. Eikö se ole aika rankkaa loppujen lopuksi? Ei. Kyllä se kun 200 tekee, niin kyllä se... Tän kun tekis yksin, sitä on ihan vittu Robinson Crusoe. Ja tulisi vähän tylsää olla tai semmonen sinäinen olla, jos yksin tekee. Niin. Kyllä. Täällä vedetään Mäntyharjun pesiltä iskavääränä hunajaa. Ihan crazy. Hyvä, että sä tulit sen pehkeen kanssa. Sä luet mun ajatuksia. Se julista hirveästi poikkea kuitenkaan sitten. Vähän on karvasemmat kädet. Hyvä. Jaha. Aikamoinen hunajan tuoksu tuli heti sijaraille. Mutta ei oo sellainen sulkuristikko laitettu. Ja täältä on näköjään mehiläiset on tyhjentänyt mesivarastoja. Mielenkiintoista. Onko ne alkanut siirtää tuon sulkuristikon alle lähemmäs emoa? Täällä on kato, tällainen on tää Farron piipiti. Kattokaa, tässä on tää miesten koko ja sitten on tää lasten ja naisten kokoon kanssa. Molemmat on kyllä yhtä hyviä, että kunhan mä tässä vähän trollaan. Tässä on tapahtunut jotain mystistä. Tää on niinku ihan kuin tää on ryöstetty tää ylälouta tästä. Hyvän näköisiä kennoja. Tällaisia kennoja me todennäköisesti kohta tarvitaan. Ei tarvii lähteä autot hakee. Nämä on just niitä, mihin mehiläiset saa laitettua hyvin sen talviruuan. Tässä meillä on tällainen yritelmä, että ollaan yritetty, että saadaan tällaisiin rasioihin suoraan hunajaa, niin olisi tällaisia rasiahunajiikin. Mutta ei ihan tehty tarpeeksi hyvin tätä. Ei ollut tarpeeksi noita peittositiöitä, mitä siirtää tähän sulkuristikon yläpuolelle. Tää on mielenkiintoista. Näyttää siltä, että mehiläiset on päättänyt, mitä ne tekee. Vittu, tää näyttää ihan ryöstetyltä tää pesä. Tää on ihan käsittämätön. Tää on vähän sama juttu. Kato. Tää näyttää ihan ryöstetyltä. Kato tällaista reikästä. Mut sulla ihan sama. No ei kyllä ihan tommo. Mä voin sanoa, että tässä on muuten dynamiikan tasaus mennyt jotakin vituutta tästä pesässä. Kato, ja siitä tää todennäköisesti johtuu. Et se yleensä onnistuu. Tää on eka kerta, kun on tullut tällainen jättiryöstö. Et
täällä on viety voi sanoa, että kaikki. Tää on ihan hiljattain. Tää on ihan vasta sattunut tää ryöstöjuttu tässä. Että täällä on vielä näitä tällaisia koskemattomia kennoja. Tai en mä tiedä, onko tää ryöstö, mikä tää nyt on. Mut siltä tää vähän vaikuttaa. Vaikuttaa, että tän yhdyskunnan toi puolustus on pettänyt. Mutta ei me jäädä sitä suremaan. Me laitetaan sinne rakennetut kennot paikalle ja annetaan tosta puurahansappo tähänkin. Tässä on niin hirveä liikenne. Ja sitten syöttö päälle, jos siellä laitetaan varmuuden vuoksi nyt tällä tarhalla on ylimääräinen sitten. Tonne on kyllä hölvännyt ihan tyhjä. Eipä tollasta tullut vattaa. Ja ollaan jo 10 yhdyskuntia käyty läpi tänne. Onneksi sulla on se uretaan. Tää on kyllä ihan porattu tää. Tuottautumaatti. Tää on ihan seula. Tehdä pientä maintenancea tällä. Maintenancea. Uretaania vaan. Joskus voi olla, että kun tekee noita dynamiikan tasauksia, niin sieltä ne voi tappaa emoja. Tai sitten ne vaihtaa sen. Haluaisi vaihtaa, mutta sitten se vaihto ei onnistu, niin sitten käy tälleen, että sitten se heikkenee, kun ei ole emoa. Eikä puolustus alkaa rakaa, niin sitten ne ryöstää aivan puhtaaksi. Muut yhdyskunnat. Voi. Kyllä me siitä vielä pesä saadaan, mutta ei tänä kesänä. Ensi keväänä vasta. Saadaan yhtä aina, oppuva isälle. Ai vittu te. Hyvä meini. Tää on falskaa kans. Me veit se pois se jo. Täältä tulee jostain pikkureita. Muuta pitäisi sanoa. Parempi kuin Jesa. Niin, nyt alkaa pahimmat sokerivuodot olla paikkailtuu ja meillä alkaa olla tää tarha vähän niinku paketissa ja hei, mä kuulin kummellisesti joskus sellaisen jutun, että artisti maksaa, pitääkö se paikkansa? Kun sä oot muusikko, niin kerro. Se on artistin maksa. Ai, se on vaan väärin ymmärretty juttu. En tiedä kuka se artisti on, mutta se lupas maksaa. Jee. Tää ei vuoda. Mä voin ottaa sen. Eikö tää näyttää sulla aika hyvin palikat kondiksesta? Tää on hyvä, ei oo karhut riehunut. Ei oo riehunut, mutta ladata toi lipepopatteri. Ettei ne tuukaan riehu. Täällä alkaa olla jo pikkasen sellainen syksyinen kalske tällä, kun on lehdet vähän kellastunia. Niin on joo. Punastakin oli tuolla, ruska tulee. Ruska, justiin niin. Saaks sä otettua ton letkun kanssa? Ja tuo huokolevy. Tänne mun täytyy tulla se patteri laittaa. Ei tarvii laittaa kiinni kun vuotaakohan tuo kylki on vähän tollanen. Tiputut loppu siihen kun seisot. Toi ei vitsi liikaa. Parempi. Ei voida. Tähän tullaan laittaa täyskarhua, että patteri huomenna. Tossa. Joku vaijer. Sivätte jäänyt vaan kiinni. Sellainen pieni tyhjä käyttö, ettei turpoahdin jäähtyy taas. Se oli meidän sokeripumpun ääni, mitä kuului siitä. Ja nyt mä näytän teille maailman parhaat maisemat. Kattokaa vähän, että on niin hienot maisemat täällä, että ei laaksoa, ei kukkulaa, ei metsärantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää isien kallis mehiläisien. Et se mennyt noin. Tomppa on liian kallis, se ei halua vastata mitään. Ai jumakaata. Kiitoksia kaikille. Olitte täällä Huhdasjärvellä mukana tämän videon muodossa. Ei muuta kuin palataan seuraavan videon merkeissä. Ja seuratkaa myös live. Moi! No niin, nyt on 4.9.2025. Kerätään Huhdasjärveltä hunaja pois. Ja sitten sen jälkeen laitetaan punkintorjunta ja talvisyöt. Katot, on kitattu kiinni. Ei ole ihan tehty täyteen tätä. Tässä on tuo sulkuristikko viho viimeinen. Näköjään kaikissa missä on sulkuristikko, niin niistä pääsääntöisesti tulee huonosti. Nää missä ei ole ollut ainakin tähän saakka. Siis se yläkerta on huono ainakin
Tässä on vähän hunajaa, mutta nää menee ennemmin tänne uudestaan. Tässä sama homma on. Täältä me nyt sit saatiin niitä rakennettuja kakkuja. On aika tyhjää. Tääkin oli jo se tyhjä. Just joo. Tää on ollut vähän huono päätös tää sulkuristikon käyttö. Jotenkin, kato, nämä alaosastot on täynnä. Emolla ei ole ehkä ollut edes tilaa siellä. Samalla kun viet toi pyhjälaatikko pois. Tää tulee kyllä varmasti joka pesässä on tällainen samanlainen. Joudutaan kantaa ennemminkin siihen suuntaan. Täällä on ihan täynnä hunajaa sitten. Ihan täynnä hunajaa nää alalla, sulkuristikon alapuoli. Tää alaosa todella hyvä. Voi vitsi kun ei ollut sitä niinku ajattelin, että toi sulkuristikko on ihan välttämätön tässä. Tähän ei olisi pitänyt missään nimessä laittaa. Nää on ihan täynnä hunajaa nää alapuolet ja täällä, tai siis tää sulkuristikon yläpuoli. Ja sitten tää alapuoli on niin täyteen vedetty, että tänne on mahtunut edes munintaa. Aika crazy. Tää voi melkein tiputtaa tää sulkuristiko yläpuolen tänne alas. Joo, tää ensimmäinen laatikko on siinä alhaalla. Toi on turha keksitty toi koko sulkuristi. Kyllä tässä niinku mehiläisen hoidossa on paljon sellaisia vehkeitä, mitkä on vaan vittu aivan turhaa. Tapoja ja työskentelytapoja. Niin siis tehdäänkö me jotain? Mulla olisi tässä niinku yksi laatikko. Tuliko sieltä hunajaa? No tästä ei tullut, mutta täältä tulee hunajakin. No kato, sit me lyödään sinne niitä. Joo, Niitä niin paljon. Mutta otetaan vaan ihan täyden. Eli ei oteta vajaa. Eli vois sanoa niin kuin silleen yksinkertaistetusti, että toi sulkuristikko oli aivan turhaa tässä. Ja se laatikko, mikä oli siinä sulkuristikon päällä, niin aivan turhaa työtä. Kuinka sieltä on satoa tullutkaan? Haluatko tällaisen hunaja? Ilman mehiläitiä kiinni. Eikö halua yhtään mehiläisiä? Mites siellä on tänä kesänä satoa? Tosi hyvin. Ollaan myöhässä viikko. Ei kun kuukausi melkein. Joo, tän keläämisen kiinni. Portmaani mun sydässä ja täällä. no mut kun löytää joutuu kuule. Eli. Otatko tästä kiinni? Luokaa putsailevi. Heitin tästä sen. Nää on vähän ärtsyjä. Mutta tää on just hyvä aika avaa tällaista ärtsyä, ettei ole liian niinku pimeä. Onko se pala? Eli 4.9. ja ollaan Mäntyharjun Huhdasjärven lähettyvillä Anttilan kylässä. Muistaas. Täältä käydään näitä. Siinä on kaunis vanha riihi taustalla. Tän paremmakseen maisemat mee. Paitsi hunajasato voisi mennä tästä pesästä paremmaksi. Tää on mun työkalu. Nyt sun vittu sellainen pitkä työkalu. Joo. Taas kyllä kannattanut jättää ilman sulkuristikkoa. Kyllä mielenkiintoa. Veittasi työ. Ei mitenkään niinku hyvännäköistä sikiöintiä, mutta tossa oli kuitenkin, että tästä on syntynyt. Ihan kuin tossa olisi muniakin. No, täällä on munat täällä kennossa. Eli täällä on emo ylhäällä. Amatööri. Perhana, mä oon tehnyt jonkun moka. Onkohan alhaalla ketään? Jaha, meillä loppu savut kesken. Mä koitan suoraan katsoa, että näkyisikö emoa noissa kennoissa, mutta tääkin on yksi sellainen sulkuristikko, yksi huono puoli, että joskus käy silleen, että tänne tärähtää emo. Mutta se yleensä johtuu siitä, että ne on nostettu munallinen kakku. Ja ollaan, että ei alhaalla ole ollenkaan emo. Niin sen takia otetaan noin tohon vaan tolleen järkyttämättä mehiläisten mielenrauhaa sivuun. Sitten asetellaan ne vaan kohta sitten tonne toispuolelle jo. No ei ole vähän alkanut. No ei ole alkanut. Ei ole emojuotsia siellä. Se on hyvä. On sitten sulkuritti. Ei ole. Mielenkiintoista. Onko meillä tässä tuplaimopunta? Ei ole kyllä hyvän näköisiä. Ei ole kyllä otettavan näköistä ollenkaan. Ei. Nää saa kyllä kaikki jäädä tänne. Tääkin saa jäädä. Tää saa lähteä ehkä. Joo, laittaa tuolta ne missä jotain laitettu. Tää on aika raskas jo ihan säännö. On ehkä voisi olla. Mä löysin tää. Löysit kyllä.
Joo, en mä ota täältä. Tämähän on ihan Onnitoisa. On vittu se mun auto hävisi. Pitäisikö tää nyt kuitenkin vielä autopäällikin? Pala on huono vaan. Siinä on vähän sellaisia rakennettuja, mitkä ei tätä muuta ole mikään erikäinen. Onko sulla hunajat mistä? Mulla vielä tästä tulla. Tässä on vasta ensimmäinen. Tähän antaa tulla. Ei näin vaan jää normaalisti, mutta me täytyy ottaa sieltä yksi pois. Mä saan rakennettuja mahtuus. Miltä se näyttää? Tai täällä on täällä sulkuristikon yläpuolellakin ihan hyvin hunajaa. No on sillä hyvän näköistä. En käynyt muuta kuin ihan. Tämän mä ajattelin ottaa pois kuitenkin. Ei kyllä se on Täällä on meiltä sen verran tommosia No katsotaan. Mä siis kävin nää läpi jo, nyt mä vaan mutsaan ne. Nää on ihan liian vajaat. Ei joudun harjaa kuitenkin. Tää on helvetin. Niva. Se oli yhdeltä puolelta. Niin, se oli tosi kaunis toisen puolella. Joo, tääkin on toiselta puolelta tosi sisämusta. Me voidaan silleen tehdä, että kun aletaan availemaan tätä seuraavaa, niin katsotaan nää. Jos sieltä löytyy parempi, niin sit tossa vaihto. Savu olisi ihan jees. Aika hyvä. Ei oo vähäoloinen tää yhdist, ei oo silleen superäkäinen. Se voi johtua, että nyt on sellainen sopiva aika. Mutta tää oli jo ehkä niinku äkäisimpiä pesiä, mitä niinku Niinku aikaisemmin. näistä tämän päivän. Kato, täällä on tällaisia. Ehkä me otetaan nää ennemmin kyytiin, mutta ei me aleta heti täyttää näitä. Vaan me otetaan nää tänne sivuun tälleen, koska sit meillä on tilaa ja aikaa vertailla. Tääkin me otetaan, tääkin me otetaan. Se on molemmin puolin sanoo. Vitsi mikä röhkö täällä on. Ui vittu, ai otetaanko? Sato minkälainen. Oho, ihan great. Miten ne, onko sulla joku laatikko mihin me laittaa, ettei tää mene rikki? Tätä ei voi laittaa nojaa mihinkään. Tää on kyllä hieno tenni. Varmaan painaa 6 kiloa. Mitä Veikki? Aika lailla. Aattele mikäs. On ne kyllä ollut. Hyviä otuksia olette ollut. Tää me otetaan jonkun tilalla. Tää on ihan paljon parempi kuin noin, mistä pystyy. Katsotaan miltä ne näyttää ne muut. Joo, kyllä tästä melkein ylärivistä sitten melkein kaikki. Tälle vitetään ylä. No hyvä pesti. Oh. Pitää just tähän varjosampi vai? Me tehtiin tällaisen dynamiitan tasolla. Tässä tää oli liian vihainen. Se on tossa vieressä. Millainen toi viereen? Se oli kans vihainen. Joo. Eipä tää nyt niin pahaa mitään. No ei, mutta jos sä tulet illalla tähän, niin tää on ihan niinku next to hell. Niin. Kato tää pohja ihan tähän. Pitäis toinen puoli. Tossa olisi vielä ollut. Katsotaan näistä mitä otetaan. Nää otetaan. Kyllä me nää on. Näin mä. Me nää otetaan. Nää otettiin ihan täällä. Aivan uusi. Oli pakko käyttää tällaista V-alkutta irrota. Ei kai, veis mene kaikki tyhjät. Joudut me hakee kehiä. Eikä jos tossa on 2, niin Ai niin,